Tänä päivän tärkeä päivä Venäjän tullilaitoksen historiassa. Vuonna 1653 meidän maa luojitti yhteenä tullin sääntökniigu, kudon avul Tsuorin Aleksei Mihailovicin käskyn mukaan keretti haraja maksulla Moskovasta toisessa Venäjän linnoissa. Sitä ajas tullilaitos muutui valdivon laitokseksi, kudon tavoite hienoon muun ekonomikan kehittäminen. 25 vuotta takaperin, liigakuun 25. päivänä, Venäjän presidentin käskyn mukaan perustettu Venäjän federaation valdivon tullikomiteettu. На сегодняшний день действительно у нас ежегодно проходит. Yhteinen rooto suomalaisen kollegojen kiel kehittyy vuosi vuotta. Me opastamme suomen kieltä, a suomalaiset tulimiehet tahtata aloittaa opastamista venäjän kieleen. Viemme vastaavuksi tulilaitoksien johtajien kiel. Meidän maalla on joukot otetaan osaa kinologojen kilpoi. Niin yhtytään Baltian maalojen edustajatkin. Yhteinen rooto tulilaitoksen välillä kehittyy toisilkin aloilla. Suomen tullin ja Karjalan tullin yhteistyö on ollut nytten viimeisen 3-4 vuoden aikana niin todella aktiivista ja erityisesti tässä koiratoiminnan alueella ja nytten tämä kielikurssien järjestäminen voisi olla semmoinen uusi alue, jolle voidaan tätä yhteistyötä laajentaa. Karjalan tasavaltu on Suomen rajal, sen takia tullitarkastajien ruodoa meidän muualla piettiin, daruvitaan ielekin pidemmäksi tärkeänä.